Morjes. Se on Jussi Maistele ja Paroon Odart VSOP konjakin maisteluilta. Nyt on taas niin. No, vaatii välillä teräaseita, että nämä saa. No ehkä janoiset aina pullon auki saa. Ei varmasti auta. Avaamatta jää yksikään. Vain turha muovi roipe. Jaha. Tässä on jännä korkki. Laitetaan konjakkia sinne avautumaan. Lasiin ja antaa sen avautua siinä. Ja nyt syödään. Ennen kuin aletaan juomaan. No niin. Otetaanpas vesikarkku ensiksi. Neutralisoimallaan. No niin. Mitäs tämä sitten ei ole? No. Vähän semmoinen suklainen. Joo. Mielenkiintoinen suklainen ja tamminen tuoksu. Ihan hyvä tuoksu. Pari on kullankeltainen. Aika semmonen haivakka. Mausta kiinni. Oho. Semmoinen vähän sama kuin tuoksussakin, semmoinen suklainen ja tamminen, mutta ensin oikein semmoinen todella mausteinen, semmoinen pippurinen, mutta hyvä maku. Pyöristyy heti näin alkumetreillä jo tuo tuoksu. Siinä ehkä alkaa olemaan sellaista tammisuutta ja myös sitä kevyesti sitä suklaisuutta. Mutta kyllä tämä on miellyttävä tämä tuoksu. Tämä on kyllä todella miellyttävä. Mitäs onko maku pyöristynyt vielä? Kyllä, makukin on, mutta siinä on kielellä jää kyllä semmoinen tulinen maku, että se on pippuri, se on oikein semmoinen kieltä kiusaava, tai näin, ei negatiivisessa mielessä, vaan haastaa hyvin haastaa. Tämä on hyvää konjakkia, voisin sanoa nyt jo näin alkumetreillä. Joo, miellyttävä. Siinä on semmoinen miellyttävä suklainen, ehkä kevyesti myös vaniljainen
soundi. Tämä on tota, minä pidän tästä. Tässä on, tämä on hieman haasteellinen. Tässä on juuri se pippurisuus, ehkä semmoinen vähän tulinenkin. Tässä on minua joku, jokin viehättävä ominaisuus. Minä pidän tästä jo heti. Minä pidän tästä jo heti kättelyssä. No, sinihomejuusto on hyvä keksinpää. Täytyy vain sanoa sellainen asia, että kyllä meillä olisi paljon opittavaa monelta ulkomaalaisille kulttuureista, niin kuin juomatavoissa, tai sanotaanko, niin, juomistavoissa. Että tämä syöminen kuuluu olennaisena osana tähän nautiskeluun, tähän alkoholien kanssa nautiskeluun. Tämä vielä vähän johtuu pippurisuuskin tuosta, mutta kyllä sitä on. Joo. Lasi tyhjenee. Kyllä me sitä vielä maistamme. Ei nyt korvaa. Tämä on iso lasi, ihmisetkin. Tämä on melkomoinen. Suklainen se on, tamminen se on. Vähän semmoinen pippurinen se on. Ai ai, kyllä tämä on. Kyllä tämä vain on hyvä. Nyt. Tämä saa pisteet ja tämä saa 1, 2, 3, 4. 4 miinus. Kyllä tämä on vain, tämä on Jussin suosikki konjakki. Niin, fiilistelyosuus. Joo, se alkaa olemaan. Alkaa olla tuottaa. Helmikuukin jo puolessa välissä tuli tuossa. Tämä on muuten itse asiassa ensimmäinen tämän vuoden maisteluvideo. Ja nyt on helmikuun puoliväli. Tuli tuossa tipaton vietettyä. Vähän tämmönen klisee, mutta kyllä se niinku tietysti ihan paikallaan on, taukoa pitää. Vaikka ei itsellä se on tällaista maistelua yleensä. En nyt kovin usein mitään NS-kännejä vedä, että kyllä se enemmän on tällaista maistelua. Joskus pitää nollata, se on aivan selvä asia. Mutta kyllä tämä maistuu näin, että kun se pysyy sellainen mukavasti hallinnassa, että niin se on ihan ok. Nyt se tunnelma on. Se on moro.